Ja oikein hyvä päivä taas sinne toiselle ruudulle, sieltä toisen puolen ruutuun. Näitä moniin ruutuihin. Joo, moro. Täältä tullaan taas Doomin merkeissä. Viimeksi me oltiin täällä mestoon. Mä en muista, missä me oltiin. Mulla on 2 paukkua tässä aseessa. Mulla on 25 helaa. Mihin suuntaan mun pitää mennä? Sitten on hetki aikaa taas. Vaihteeksi. Holy moly. Mä sanon kuin viesti. Miten tää toimii tälleen? Okei, eli mun pitää tonne mennä. Hyvä juttu. Otas tosta. Joku pyssy. Ai niin, täältä jäbä. Höpöttelee. Ai niin, kommentteihin tuli kommentti, jossa sanottiin, että vaan guuta, niin saat tämmösen ihana rulla. Hei. Hitosti kiitoksia taas. Aika jees. Mulla on kaikki paukut ihan loppu, paitsi täällä on hitosti paukkuu tossa. Plasma ryfles. Niin tää on tämmönen... Hei, robo! Älä... Uuui! Well, this is not good. Holy shit, se on tommo jäbä! Holy moly! Macaroni! Oh my god! Siellä tullaan vaan... Jehe, kiva juttu! Mikä hitto tuo pyörit tommonen jutska? Hei, älä hei mammu! Nyt mä lähden menen. Mistä vähän hiljemmin? Hirveen kovalla! Jytyt. Hei, mikä? Mikä juttu tää on? No, moi. Mä en sun jokin. Hei, mikä lasermies täällä on? Ei juma. Tostakas muava sikeri. Piu. Kuole. Hupsi, ne lens. Lens sinne jorpakkoon. Mikä jäbä? Töyttää sun takapuoleen. Nyrkil. Wow, shit! Wow! Mitä helvettiä? Vettäis joku stunni jutu. Aika stunnaava ukko. Kahvitkin loppu. Ei, nyt ei oo elämää enää. Spase. Okei, nyt. Kokeillaan. Anis kuoli. Guu. Pistoon sen loputtunut paukku. Kussiritle. Tää lähtee niinku kikee. Noniin, fuckers. Missä se meidän sankari on? Mä haluan ampua sua pyssyllä. Kyllä siellä se on. Pow! Mä leikkasin sen lifein into pieces. Varmaan muuten vähän särki tuo. Mulla on näköjään asetukset mennyt jotenkin jännästi. Jännä juttu. Ja mikäs? Otatko tykki? Käyttääks ne samoja paukkoja? Käyttää. Okei. Moi. Turpiin vaan ja... Noin. Hehehehe. Pau! Nyt ei oo aikaa käyttää paukkuja. Eiku... Varaa. On aikaa. Muille jalkaa. Leikisi. Noin. Tylsä selkää. Okei. Tuleeks sitten jäbä? Tää on yksi ukko vielä. Plöts. Hilloks. Sätkii vaan siinä, niin hyvä juttu. Ihana juttu. Joo, jees. Ei siinä mitään. Hypätäis tonne ylös. Nice. Ei saa bensaa. Täällä on joku jutska. Mä oon semmonen hullu helapäketti. Vissi. Katsotaan, sit kun kuolaa. Eiku, sit kun me ollaan kuolemassa. Okei, tää on tämmönen juttu. Missä se on se hässäkkä tossa? Blöts! Demoninen presence. Incoming. Holy shit, bitch! Hei, saisko tuon moottori saa vedetty? Mistä se tuli jeesti? Moi moi! No siitä pää irti, kiva juttu. Sieltä tuli paljon kamaa. Hei, tuu säkin tänne. Missä se bensin liikki tossa jossain? Tuolla. Tuukko se? Ei juma! Tää on tämmönen jäbä! Jumalata! Ihan hilloksekin. Hei, mitä hittoa? Okei. Mä menen pois. Nähdään. Wow! Täällä on lisää porukkaa. Tuto siihen niissä. Jalka irti. Jalka irti! Jalka irti! Lähä hypi päälle! Wow! No, nähdään. Musta ukko. Mitä? Okidoki. Se nyt ei mennyt silleen, mitä mä suunnittin. Mun piti mennä sit niinku jätkiä ohi.
hyppäsin jo helan päälle, mutta ei se onnistunut näkeä. Mistä nyt aloittaa? Varmaan sitten samassa paikkaa, mitä ei checkpointti saatu. Noni, latahan nyt. Jes, nyt se latas. Ehkä. Joo. Fucking nice. Joo, vedetäis tullut Gauss Riflein uudestaan. Se on aika jäpä tykki. Tähän vaan kämpimään. Venata, että se lasermies tulee sieltä. Tai se shieldmies. Missä on? Onks toi? Joo, siinä on. Jätäpä tau! Ihan maalauta! Jysähti taas. Tää voi vaan hakka hilloks. Noi. Se on ihan jees. Onks toi? Mitä sä sätkit siihen? Okei, okay. High five! No ei sitten. Eipä siinä mitään. Eikö missä sun sydän on? Tossa. Mä rakasin se irti. Sinne keitän sinne. Ei se toppaa. Apua. Pistän sen käpyä ja sit semmoset sydänkäpy soppaa. Hyi helvetti joku ampumaan. Mä oh shit man! Mä hyppäsin yli. Yes. Mä otan tää tämmösen moottorisahan. Sit sinä tuut tänne näin satana. Tuukka tänne? Ei oo mitä sä tekee? Kyllä. Sain kaksi yhden hinnalla. Vai jaha! Älä hei. Älä nyt tolleen. Noin, sit se tuo Unreal tolleen. Moottorisahan on kiva jutska. Nähä. Osa niinku upgraded. Aika jees. Missä sinne iso jäpä? Siinä! Ei juma. Musta palleille. Palli pahin. Uuu, baby. Mitä on tänne? Okei. Sinne. Ai, perässä on kaveri. Tämä mies tuli. Se on aika musta ukko. Tää on enemmän tämmönen harmaa. Otan toista vaan. Holy shit, mihin mä tipun? Mega health activated! Ei jumala. Onks mun täällä kivoja paukku jossain? Ai tässä niinku hillo... Time menee hitaammaks. Hillo time activated! Nice. Ottais toi kiva pistoli. Ei jumala, onks nyt lisää? Se on tämmönen jävä. Mennään vetään. Tommonen. Ei perse, se on tommonenkin vielä. Eikö täältä pääse mennä? Mennä tänne, joo moi. Demoni hello. Hello mies! Oh shit! Moi! Älä tuu tänne, mua hillo käsittely menossa. Mennä sitä ylös. Katsotaan, saako tulla tänne. Sitten on push ripple. Aha, katso, rupes hakkaa kaveri. Ei kannata hakkaa. Eiku, älä herra jästä, mä oon tuu tapastu. Nö. Yes! Perkele! Mitä hittoa? Okei. Okay. Se vaan jää silleen. Leijailemaan. Oliks se siin? Aika easy mode. Miksi noi vilkkuu? Eiku ne tappelee sen keskenään? Tää oli se sisällissota menossa. Miten tää toimii? Ylöspäin joo. Okei, okay, eli tonne. Tonne pitää mennä jonnekin. Onks mun tähän semmonen juttu? Access denied. Okei. Mihinkään mun pitää mennä? Varmaan tänne. Käydä kattoo. Nää mun... Oh shit, ansa. Nähä. Lötsch. Hehe. Tolla lailla. Jes, hui hitto. Ketä on? Jinzo. Mulla on hillot täällä, ei mun tarvitse ottaa tää. Okei. Okay. Ei vitsi tuo jengi. Taas pistooli. Mutta on toi ukko tosta hilloks. Hui hitto. Ei vitsi, on silmänmuna. Onks mulla kiva pyssy? Otan tämän. Noin. Okei, okay, saatiin checkpointti. Aika jees. Meillä on upgrade just, jumalauta. 5 kappaletta, mitä hittoa? Mihinkäs pistäis? Mulla on toi siegemodeja tossa noin. Eiku mitä? Mitä? Eiku joo täältä. Okei, okay, tähän saas kaikki hullu.
Olisiko semmonen, mikä käyttäis vähän panoksia? Tota. Pitäisikö... Otetaan täytä hullua. Tommonen. Ja tollanen. Joo. Joo, I'm back. Joo, mul loppu tilata toiset koneet. Koneet, mikä helvetti. Siis niinku... Kopalevyltä. Joo. Mis mä oon? Eikö niin, mä jää tähän jo aivan. Joo, tosiaan. Ruppes loppuun toi tilat, että kovalevyt piti nopeasti vaihtaa se. Tuli mun pikku katti tohon noin, mutta se ei varmaan haittaa. Miks mä pääsen ton? Pitäis mun mennä tänne? Okei, pitää. Oliks joku toinen reitti kans täällä jossain? Mennä katsotaan. Miten tää toisella puolella oli? Oliks tää joku jäbä? Joku jäbä kyllä huutelee tuon hirveesti. Joo! Moi! Mistä tää ihan hilloks? Tollain. Hei vitsi! Rupes pyörii! Pow! Nice! Okei, täät sä vaan tommosen armoria jotain. Tätä muutkin. Okei, toi on vissiin toi yksi paikka. Joo, se on se yksi paikka kyllä. Nostaa sitä käsinoja yhä klikille. Ei jumala, täällä on rune juttu. Jumalaata. Uskallan mennä tämmöseen. Käydään kattoo. Mitä mun pitää tähän? Use the combat shotgun to eliminate all targets before the time expires. Use armor to survive. 8 mitä tappaa. Time on tosi vähän. Tässä aika paljon. Mitähän vihollisia täällä on? Jotain Jeesuksia. Health levels are critical. Use. Oh yeah. Start the challenge. Mulla yksi hela. Kiva jotta. Kuole. Plats. Eiku niin. Okei, tuli vaan naamalle. Jumalauta. Ei ollut yhtään kivaa tollanen. Okei, let's go. Yksi. Go! Kostajan sielu. Täällä on ihan armori. Miksi täällä on sitä yhtä ukkoa tänään? Oi, kun täällä... Oh shit, bebe! Vee, mitä siellä minua ammut? Älä minua ammu, kuule. Oh shit, yeah! Ei, hitto. Nähä. Tää on lisää armori. Mulla on tämmönen aikarajoitus tässä mulle. Ihan läpän huomas. Älä huijo! Jumalata! Istupa alas! Mulla on vielä oh, baby. Wow! Motherfuckers! Mother shit! Sama 7, 4 tapettuu 8. Okei, ei toi ole kinkkinä. Pitää mä tappaa kaikki. Okei, eli tossa ekana on... Pitää nää pikkurunkut eka. Yksi kuoli pois toi... Ei kuollut pois, kun rupes sieltään chittailee. Pow! Läpää paskaks. Okei, tuolla jäbä. Mennä tänne ylös. Lähi hirre, just se on läätä. Wow! Mikä väistö hypättiin tuon paukun yli alijaa, sit paukutetaan tota perskele. Läpäl paskaks. Holy shit, moi. Ai, kevään kukkaset. Kosto elää. Elävä kosto, mun 8 hela. Armori. Älä hei tuu perässä yhtään kuule. Ei, kuka mua ampu. Naton lupa ampu. Oh, baby. Moi. Moi. Hanuria musa. On yhtään huijaa. Hei, mitä hittoa? Miks et kuole? Nyt glory kill. Plats. Missä on loput? Eikö tää on tämmönen jäbä? Eiks näistä tullu lisää? Wow! Mikä läppä tää on, kun tää on tämmösi iso jäbi? Tää on yhtä jengiä. Motherfucker. Kuinka monta siellä on tämmösi isoja?
vähän tyhmä. Ja huono ase tohon juttu. Jos se tuo tommonen iso jäbä ja sit vielä niinku tommonen toinen iso. Mitä hittoa? Mitä hittoa? Mä pistin exit näköjään. Okei. No ei se haittaa, mennä pois. Menemme pois. Joo. Noni. Let's go. Nyt mennään. Jes, se oli hieno mesta. Noni. Mikäs on homman nimi? Menemme tänne. Ai vitsi, nää tuli takas. Joku toi tuli takas. Mitä? Okei, no ei se mitään. Mulla haulikko on aika kivasti paukkuu. Mä otan ottaa semmonen. Missä mun haulikko tuolla? Superhaulikko. Tuo on joku hitsauskone. Okei. Menemme tänne. Koska toinen paikka on turha. Tai siis turha on, mutta tosi ikävä. Tykännyt yhtä olla siellä, kuoltiin vaan. Tämä oli tosi epäreilu juttu. Ei ole mitään mahdollisuutta tappaa ketään. Hups, on mut seinä. Niin suutus päässäni. Hei, mikä hito meistä täällä? Okei. Yksi, 12 000 laukausta ammun. Kaikki erkit ne vaan räjähtää. Sieltä lähti henki siltä, niin kyllä vuon. Pau! Mitä hittoa? Ammusta fantapajampaan hanuriin. Yes. Hei mitä? Okei. Okay. Onko tää Rocket Lancer? Okei, okay, mulla on nää täynnä. Miks mun pitää panta C-tä? Häh? Siellä on joku Codex Entry jossain. Okei. Okay. Koko demon. Mä katson siellä koko demon. Niinku semmonen... Kokos. Just semmonen. Jep. Let's mennä. Let's dance. Wow! Tuts tanssii mun. Tää on hei kiva jotta on kuole. Ei mitä helvetti, tää on tämmönen rakettimies. Mikä ei vaan. Mulla on tämmönen juttu. Läpäl paskaks. Kuole. Ei vitsi, kuoli. Hehehe. Onko säkin vähän raggedy? Raggedy smaggedy. Noin. Hou. Wow. Silmään. Jysäti. Oho, mä en tuu yhtään paukkuu enempää. Nää niinku syö 4 tämmöstä raggedy per paukku. Joku, ei vitsi, 5! Jemalaata. Low ammo. Älä hei. Miks tuli mun eteen? Mene sinä tästä muualle puito. Mä menen tähän piiloon hetkeksi. Ota mun Gauss Rival. Kaustataanko pois. Eiku, miks sä et ammu? Ammu ne saatana. Nyniin! Mikä sieltä sit tulee? Oh, baby! I've been waiting for you. Silmien väli. Ampu saatana. Vähän potkas. Hei, älä minua ammu. Mitä mitä? Mitä täällä? Haste. I haste you. Noni, sinä et ammu yhtään enemmän. No ammu, se näkee kumminkin. Tää on hyvänkin paukku. Ei vitsi G. Nyt tulee G-maili. Mo! Kiitos! Onks tää peli? Ihan kun täällä olisi joku. Onhan täällä joku tämmönen. Kiitos kaikille. Kaikista. Miks mä tipun tosta läpi? En tiiä. Tää oli ihan jees. Joo. On taas sitä kuulua. Tämmönen. Alright, mennään. Ei vitsi, että noin bensat kyllä tässä mukaan, jumalauta. Noni, jou. Source feed error. Ei kukaan syöttämässä feedia. Ei mikään epä täällä. Ei jumala. Mo! Jäbä on syöty. Ha. Hui hitto. Okei, okay, mo. Mitäs tää on syöty?
send a team in Jeezy to Mac. Retrieve it. I am the head of this corporation. All your work and discoveries here belong to me. He was mine before you even found him. Ettäs tiedät? Siin vähän koulutettiin. Jemman laatassa oli meitsiä, kun sä edes näet mitä. Tää löysit sen. Ei oliko sitä jotain roku... Ei, ei ollut. Katsotaan, että se on niinku rotarloukku. Semmoinen reikä. Okei, nyt meillä on se yellow keycard. Me varmaan päästään tänne oveen. Onks tää sun edes? Mitä? Tänne me päästään. Wow. Ei perskele. Älä tipu alas. Okei, missä mä oon? Onks nyt täällä jossain? Minun pitää mennä. Aika kivasti tippu tohon. Miten mä pitäisin päästä tuon ylös? Siellä on mitään joku mesta. Siellä olisi tommonen. Tommonen noin. Mikä toi on? Onks toi semmonen ukko? Elite guardi. Se olisi niinku... Jossain täällä. Pääsikö mä tonsta? Dosta noin. Joo, täällä se on. Kiitos. Kuinka monta tokenia mulla on? Mistäs noin näki? Mulla on 3 niitä. Saanko mitään siistiä? No mulla on kaikki. Tähän mä saisin jonkun. Okei, ei oo kiva. Ei, äläs mene pois sieltä. Täällä. Power up dexterity. Grab ledges faster. No otan semmonen, niin... Ihan jees. Mikäs tää oli semmonen joku juttu, minkä huomasin äsken? Niinku, joo, tämmönen. Joo, missä tässä näitä sai? Unlocked by completing 7 rune trials. Okidoki, niin näitä piti tehdä. Pystykään noita tekemään silleen niinku... Tekemällä. Pitää katsoa. Mä tulin tuolta vissiin. Joo, eikö mun piti mennä tänne? Yes, sir. Mennään tänne. Avaapa ovi. Tuleeks mörkö? Ei jumma, täällä on jengi. Nyt kuulkaa. Ai niin. Tein tämmösen pommin tuohon. Aika vitsi, niin R-stä. Mä olin pannut tämmöstä juttua. Okei, kenen mä tapan? Mä olin iso mörkö. Mutta 2. What the fucker! Näette kiinnosta. Kynnit vähän kiinnosti. Apo värkaa. Minulta nyt tästä. Missäs mun rakettilauncheri on? Moi. Ja moi. Oh, moi. Ei vitsi, mutta pistooli toi. Flash! Okei. Okay. Yes. Hei, tuu hiplaamaan. Älä tuu. Kuolit, saatana. Oma tapposta. Hehehehe. On tuo imuri aika kova juttu. UAC Tramline, ready for departure. Ihanaa. Eikä siinä mitään. Please be seated. The tram is now ready to depart. The UAC's advanced research complex will be our final destination. Ok. Joo. Hei, jätetään tää jakso tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Mennään ajelemaan tuo kiva tramil. Katsotaan mitä tapahtuu. Tuleeko siellä joku jäbä? Tai jäbi? Ja silleen. Ja ihmetellään siellä lisää tälleen. Alright, en muuta. Mutta että... Doomia jatkuu ensi kerralla. Ja tälleen. Moro.